koira kalastaa. Siellä on tulossa kala. Kuhahan se sieltä? Terve! Mitä kaveri? Kaverilla on siinä niin swingfish. Mennään uimaa. Elikkä nyt meillä on tämmönen mikadon. Tämä jäi itse asiassa viime kaudella testaamatta. Elikkä swingfish. Se on tämän näköinen. Siinä on tämmönen sirppipyrstö. Ja tämä tekee ihan älytöntä niinku... Katsotaanpas, saataisko me tuosta naahalle sitä tuota uintia. Mitenkä sepä päättää tuossa peräosa. Se on vähän niinku semmosen mato jikin ja kalajikin sekoitus. Ja se antaa semmoisen ärsykkeen tuolle kuhalle, ja näitä on. Löytyy vihreitä, pinkkejä, oransseja, keltaisia, tuommoisia. Värejä löytyy vaikka mitään. Ja sitten testataan tuosta violettia. Mikado Speedo. Siinäkin on ihan mukavan tuntunen uinti. Katsotaan, miten Speedo toimii. Onko kiinni? On. On heti kiinni joku siellä. Yleistäkö se jää kiinni? Otetaan tämä ruokakalasku. Siitä otetaan ruokakalasku. Jää tuosta kyleistä kiinni. Se pääsi jännä. Nyt. Tuntuu tässä sikariossa nuo tärpit hyviltä. Tämä on niin herkkä. Herkkä vapaani. Tuossa ei pidä, tuossa on semmonen risu joku. Yhdessä on jäänyt tuonne kalaa kiinni, kun on mennyt tuonne. Kahta. Siellä on koko Speedoni. Speedo suussa kaverilla. Sieltä on tulossa seuraava kaveri. Minkäs sinä oot syönyt? Sinähän oot syönyt nihonto. Ja siinä on nihonto. Ja siinäkin on tuommoinen violetti. Violettia on tuossa mahassa ja
vielä ehkä tummemman violetti, mutta violetti väri ja Mikado Nihonto tää Nihonto Speedo ja Swingfish on nyt kaikki värit toiminut. Ja kaikissa väreissä on vähän tota just tuommoista violetin sävyjä. Ja sieltä. Ai että se tuntuu ihanalta. Se tuntuu niin ihanalta tuo tärppi. Olen melkein, sanonko minkä partalla, mutta kyllä on tässä herkässä vavassa niin tuo tärppi, niin kyllä se tuntuu hyvältä. Ja nihontohan siellä on tuossa meillä suussa pojalla. Kuhan pojalla, että siitä lähtee kuhaa uimaan ja nihonto jatkaa saalistamista. Siellä on tuossa nihontokuha. Mikado nihonto. Hyvin tuntuu toimiva, ei voi muuta sanoa eikö uima. Siellä! Ei kerennyt edes laskea tuon pohjani. Nappas kiinni. Perkele, sinähän kastelet minut. Ja nihonto on edelleen. Ei tosiaan kreny, niin laske tuu pohjia tuon jikiko. Ihan tuolta penkan reunasta. Tuolla on semmosia 3 metrin monttuja ihan järjestä. Se pakkaattuu se kuhaa nuihin pikkukalloon ja hiistä. Tai sitten se on tuossa virran reunassa tuolla. Sieltä tullut ystävä. Jälleen kerran. Ystävähän sieltä tulee, ai. Kaveri. Tuostakin joutuu ruokakala ottamaan, kun koukku on tullut tuolta silmän puolelta läpi. Otetaan pois se tuolta, niin ei. Niin siinä tuo äskeinen kohan niin otti tämmösen furio. Ja tämä on oranssi alun perin. Minä värjäsin semmosella jikitussilla pinkillä tämän, niin siihen nappas. Ihan hyvä värinen tuli, näköinen tuli tuosta. Tuommoinen pinki. Pinkin sävyinen, niin ei muuta kuin lopetellaan pikkuhiljaa tämän illan tämänkertainen kuhan jakso tähän ja tässä on tosiaan niin tiistai-ilta on nyt yhden illan aikana on tässä säpinätä ollut ja eri jikejä, eli tässä on nyt toiminut nihonto, swingfish, furio ja speedo. Ja kaikki ne Mikadon jikit on nyt toiminut ja näillä menti tämänkertainen jakso ja palataan ensi jaksossa asiaa ja
Toivottavasti oli tuossa tästä kaikille vinkkejä, että minkälaisia jikejä ja minkä värisiä nyt alkukeväästä kannattaa käyttää. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän. OneYear.fi Spin Tube Mikado.